Okei, siis... No ei kai tässä auta muu kuin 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 tässä auta muu kuin... No ei kai tässä auta muu kuin... Seksi. Ja Mato, kuule poika. Minulla saattaa olla AIDS. Häh? My boy, I wonder I'm AIDS. Olen maailman suurin keksi. Voi paska! Senkin seksi. Hoho paska biipeluri. Biipeluri. Kiitos armas. Mitä helvetin perkelettä? Hetkinen. He. Armada. Älä ole niin kärsimätön. Hä? No ei kai tässä auta muu kuin tässä auta muu... Pois, kitsa, nyt johdollasi! Helvettiin! Minä, Kikkakettu, Paskakettu, haen Turkua Ruotsista, koska Suomessa Turkua uhkaisi kuolemanrangaistus. Suomessa muumit ovat yhä lain sallimia. No vittu, ei! SAS on suomalaisille kehitetty kohderyhmään. Tärkeimpään kohderyhmään. Sillä lähes kaikissa lapsiperheissä on jos lapsiperhe.